Ja tervetuloa takaisin tänne ajassa extra studioon. Ja niin kuin Markku äsken kertoi, niin nyt meillä on vieraaksi saapunut tänne Mika Poutala. Mika, tervetuloa studioon. Kiitos paljon, tosi mukava olla täällä. On hienoa, että pääsit tulemaan kaikkien kiireiden keskellä. Nyt me tällä viikolla ajassa extra ohjelmassa puhumme politiikkaa ja vaaleja. Ja ensimmäisenä, ennen kuin käymme sinun henkilökuvaasi, Mika, niin haluaisin kysyä sinulta, että mikä sinulla on se ajankohtainen ajatus juuri nyt mielessä, kenties tänä aamuna tai viime yönä tai eilis illalla kun olet kotiin palannut? No kyllä tällä hetkellä on mielessä ehdottomasti se, että et toivottavasti vaalit on pian ohi ja pääsee taas viettämään enemmän aikaa perheen kanssa. <laughs> kyllä tässä on niinku ollut aika ympäripyöräitä päivää menty niin, niin tota, vaalitoreilla ja tehty erilaisia asioita. Että et vähän valitettavasti jäänyt liian vähän aikaa perheelle, mutta tota, sitten vaalien jälkeen... Niin tota, palataan normaali ruotuun. Mennään sinun henkilökuvaasi, Mika. Ja kysyisinkin sinulta, että kuka on Mika Poutala? Missä olet syntynyt, missä olet kasvanut ja mitä sitten tapahtui? Mä olen Helsingissä syntynyt ihan tota niin, uskovaan perheeseen, pienestä asti käyty niin seurakunnassa. Ja tavallaan uskoa sieltä mulle tosi selviä ollut pienestä asti. Ja, ja tota, No, mulla oli iso veli. Mun isä itse kuoli, kun mä olin seitsemänvuotias. Se oli semmoinen iso, iso tragedia ja sitä kautta ajauduin itse pikaluistelun pariin sitten, kun pienen semmoisen masennusjakson jälkeen etsittiin jotain harrastusta, mikä voisi auttaa siihen ja sitten pikaluistelu löytyi sitä kautta. Ja sen jälkeen tavallaan, niin pikaluisteluhan on vienyt tavallaan elämää pitkälti. Toki, toki mä oon opiskellut siinä sivussa ja toiminut se syrjittäjä ainakin 2006 vuodesta lähtien, mutta urheilu on ollut tosi iso osa sitten elämää. Ja 2018 vuonna lopetin urheiluuran sitten ja tota niin, niin, siirryin täyspäiksi yrittäjäksi. Ja nyt sitten pari vuotta ollut mukana politiikassa tuolla Espoon kunnanvaltuustossa ja tota, nyt sitten kokeillaan isommille lauteille vielä. Puhuit yrittäjyydestä. Minkälaista yrittäjyyttä olet tehnyt ja teet? Aika monipuolista. Mä itse vähän semmoinen sarjayrittäjätyyppi, että mä itse yrityksessä mukana tälläkin hetkellä, joko perustajana tai osakkaana. Mutta sitten itse käyn esimerkiksi paljon puhumassa eri yrityksissä ja tapahtumissa, teen myös jonkun verran video, video- ja valokuvausta ja tuommoista media hommia, eli, eli aika semmoinen sekalainen tota, yrittäjä. Mitenkä sinua on elämä kuljettanut sitten, kun sanoit, että lapsuus oli ja siinä tapahtui tämä iso tragedia ja sitä kautta taas sitten tuli uusi suunta tästä urheilusta, joka toi sinulle semmoista tiettyä runkoa siihen, kaiken surun ja tämän keskellä, niin, niin, mitä olet siitä oppinut, kaikista näistä elämän alun murheista? No kyllä mä oon saanut olla niinku tosi siunattu oikeastaan koko elämäni, että, että tota, ää, elämä on niinku mennyt tosi hyvin. En sano sitä, että mulla on koskaan ollut niinku vaikeaa, niinku jos isä on kuollut, niin totta kai niinku elämässä on myös niitä haasteita, mutta Ehkä semmoinen niin perusvire elämään on aina ollut semmoinen positiivisuus ja, ja semmoinen kaikesta selvitään ja, ja totta, <lopitää> Jumala pitää huolen. ja Jotenkin niin se on ollut aina hirveän vahvasti. Mulla on semmoinen lapsenomainen usko elämään ja, ja uskoon ylipäänsä. Niin totta, ja se on kyllä kannatellut ja vaikeistakin asioista aina päästy yli. Ja, ja totta, en tiedä, mulla, mulla on tosi niin kuin hyvä fiilis tällä hetkellä ja musta tuntuu siltä, että saanut elää niin kuin tosi hienoa elämää jo nytte ja tota, no mikä hirveän vanha vielä on, niin tota, matka on jäljellä vaikka kuinka paljon. Ja nyt katsotaan, että siirtyykö sitten itse fokus vähän toiselle puolelle, kun oltu vähän eri, eri puolella aikaisemmin. Seuraava kysymys onkin, että Mika Poutala, mikä sai sinut lähtemään mukaan politiikkaan? No, mua on pyydetty siis KD on pyytänyt, mä varmaan 15 vuotta <litiikkaa> politiikkaa, eli sellainen väsytystaistelu on ollut käydessä tosi pitkään, ja, ja, se on toisaalta antanut mulle myös aikaa miettiä, että haluanko mä oikeasti sinne politiikkaan. Mutta mä oon ollut tietysti tosi pienestä asti semmoinen, että mä oon ottanut asioista niin kiinni, ja mä en ole vaan niin puhunut, mä oon halunnut tehdä asioille jotain. Muistan, kun tota, mä lähdin päiväkodista ja tuli sitten puolen vuoden päästä niin, äidin kanssa morjastaa niitä tota päiväkodin opettajia, niin ne sanoi, että on ollut vähän haastavaa, kun Mika lähti täältä, kun se oli aina se tyyppi, ketä käynnisti ulkoleikit ja pelit, että nyt kuka oikein käynnistä niitä. Ja sitten sama urheilussa. Et jos tota, muutettiin vaikka sääntöjä maailmankapissa ja urheilut oli sitten eri mieltä, niin jengi vaan puhui niistä, niin kun, että hei, ei tämä ole hyvä. Mä sanoin, että pitäisikö siellä tehdä jotain. Tehtiin adressia, mä hain siellä kaikkien tota, nimmarit ja sitten vietiin sen sinne, sinne lajiliittoon. Eli mä oon aina ollut semmoinen tyyppi, että mä haluan niin vaikuttaa asioihin, että ei vaan niin kun, puhu puhua siellä selän takana. Ja sitten mä niin kun, vähän vielä mietin sitä, että onko politiikka mua varten, kun se on vähän vaikuttanut siltä, että mä en tykkää hirveästi niinku haukkumisesta ja negatiivisuudesta tämmöisestä ja, ja sitten sitä, että se vaikuttaa vähän hitaalta. Ja mä ajattelin, että mä kokeilen tuota kuntapolitiikkaa ja siellä kun mä olin vuoden mä tajusin, että tämä on, on, oikeasti mun juttu, että mä tykkään tästä tosi paljon, että pystyy vaikuttaa ja tota, puuttua asioihin, niin tota, se on oikeastaan lyhykäisyydessä, että miksi mä oon lähtenyt politiikkaan halu vaikuttaa. Ja, ja, kokemus löytyy sieltä sitten, niin kuin maailman urheiluareenoilta. Sieltä on tullut tätä vaikuttamisen tapoja ja oppeja. No sieltä on paljon tietenkin oppinut kyllä ja siellä on niin kuin itse henkisesti kasvanut paljon. Että, mutta yle yleisestikin niin kuin halu auttaa ihmisiä. Se on itselle tosi tärkeä niin kuin arvoelämässä. Öö, mainitsit, että perhe on aina ollut sinulle tärkeä. Minkälaisesta perheestä, Mika Poutala, sinä olet? Tai mikä on sinun perheesi, jossa itse olet isänä? Mm -hmm. No niin kuin mä sanoin, niin mä oon ihan uskovan perheeseen syntynyt ja isä on kuollut jo nuorena. Mutta sitten mä oon nyt ollut naimisissa kohta 15 vuotta ja tota, meillä on kolme lasta, 11-8-vuotiaat pojat ja 2-vuotias tyttö vielä siellä kotosalla, niin tota, semmoinen perhe ja tota, täytyy sanoa, että <laughs> ihan unelmien perhe. Mä kutsukin meidän perhe semmoisen dream teamiksi, että ei siitä voisi parempaa toivoa. Että tota, mulla on Elämä tällä hetkellä tosi hyvin. Mä, mä tykkään, missä tilanteessa mä oon, ja, ja tota, mä kaivaan myös niin kuin haasteita. Ja mä näen, että politiikka on yksi semmoinen, missä on oikeasti haastetta, että, että tota, pystyisi toteuttaa sitä omaa niin kuin tahtoa ja, ja jollain tavalla myös kutsumusta niin kuin olla vaikuttamassa asioihin niin kuin Suomen hyväksi. No nyt me voisimme lähteä näihin niin sanottuihin polttaviin kysymyksiin. Ja jos olet valmiina, niin ensimmäinen kysymys tulee tässä. Miten... Suomen talous saadaan kuntoon. No tässä mun mielestä niin työllisyysaste on ihan ylivoimasti tärkein asia niin pitkällä aikajänteellä. Ja se, miten me saadaan työllisyysaste nostettua, niin on käytännössä niin pienten ja keskisuurten yritysten tukeminen. Eli 2000-luvulla oikeastaan kaikki työpaikat Suomessa uudet työpaikat on tullut pienten ja keskisuurten yritysten kautta. Meidän pitää saada yksin innostuu kasvamisesta palkkaamisesta. Sitä kautta me saadaan ihan älyttömästi lisää työpaikkoja. Et ei mun mielestä niin kuin julkisen sektorin tarvii yhtään paisuutta enempää, melkein päinvastoin. Mutta että tuetaan niitä ja helpotetaan sitä sääntelyä. Se on ensimmäinen asia. Toinen asia, että meidän pitää auttaa työttömiä pääsemään helpommin takaisin työelämään. Ja siihen me tarvittaisiin isompi sosiaaliturva uudistus, KDlla on tämmöinen kannustava perusturva, missä yhdistettäisiin käytännössä kaikki eri tukimuodot yhdeksi, jolloin se on yhden lukutaktiikka. taktiikka. Pienennetään byrokratiaa ja tehdään tavallaan helpommaksi se työhön pääseminen ja poistetaan niitä kannustin loukkuja, mitä tällä hetkellä on. Tällä hetkellä itse asiassa ei välttämättä kannata ottaa työtä vastaan, jos se on tosi pieni palkkasta, koska tavallaan sitten menetät niitä tukia. Ja silloin ihmisen saattaa olla niinku fiksumpaa taloudellisesti olla siellä kotona, kun mennä töihin. Ja tämähän ei ole, ei ole mitenkään niinku järkevää Suomen kannalta. Mitä se tarkoittaisi yrittäjille ja yrityksille esimerkiksi verotuksellisesti? No pidemmällä aikajänteellä tavoitteena totta kai pienentää niin kuin yritysten verotusta. Mutta yksi asia, mikä siinä voisi olla varsinkin esimerkiksi yksin yrittäjälle, voitaisiin tukea esimerkiksi niin kuin palkan sivukuluissa esimerkiksi ensimmäisen vuoden ajan. Että tavallaan sille yritykselle ja yrittäjälle ei tulisi niin älytöntä riskiä palkata sitä ensimmäistä työntekijää, kun se on yleensä isoin riski. Eli siinä tavallaan niin kuin oltaisiin turvaverkkona ja tuettaa siinä alussa jonkun verran. Sitten kyllä mun mielestä meidän kannattaisi katsoa vähän esimerkiksi virosta mallia. Siellä on esimerkiksi niin, että niin yritykset ei maksa voitosta suoraan veroa, vaan ne maksaa sen veron sitten, kun ne ottaa sen ulos. Eli silloin yritykset kasvaa paljon nopeammin, pystyy investoida, pystyy palkkaamaan rohkeammin, kun niillä on tase paremmassa kunnossa. Ää, eli jonkunlainen tavallaan yhdistelmä ehkä niin kuin esimerkiksi viron ja semmoista niin kuin suomalaista uutta mallia voisi olla esimerkiksi tähän liittyvä asia. Tässä viromallista on jonkun verran ollut keskustelua tässä viime aikoina, niin, niin oletko itse tutustunut siihen yrittäjänä myös? Käynyt esimerkiksi, että tunnetko virolaisia yrittäjiä tai yrityksiä, että olet nähnyt, että se toimii käytännössä? Joo, ei jotain kokosta, että kyllä tämä on enemmän niin tulee meidän puolueen sisältä tämä niin kuin, mun, mun tietotaito. Ja toinen itse asiassa, mikä Virossa on mun mielestä tosi makea juttu, on se, että kun Suomessa tavallaan se helpoin tapa yrittää on kevyt yrittäjyys, hmm. niin Virossa se on viety vielä kevyemmäksi. Eli joka ikinen ihminen omistaa tämmöisen yritystilin ja sä pystyt 20 000 euroa tavallaan niin kuin tehdä sinne tili joka vuosi, siellä on kiinteä, kiinteä, vero, siellä on kiinteät kaikki nämä niin työntekijämaksut ja kaikki nämä menee suoraan. Eli siinä on byrokratia ihan minimissään. Pystyy se saman tien palkkaamaan, että hei, että mä tarvitsisin huomenna apua, voit sä tulla jeesaamaan. Pystyy sitä kautta maksaa palkan. Työllisyys lisääntyisi jälleen kerran. Suomessa siitä verotuloja ja tavallaan niin kuin, olisi helpompi palkata ihmisiä töihin niin kuin yrittää näkökulmasta. Hmm. Mutta tämä meidän julkinen, julkinen hallintomme, niin sanoit, että siellä on jo riittävän paljon paisuntaa, niin sinne ei enempää. Paljonko vähentäisit sieltä? En osaa sanoa mitään tarkkaa summaa. Mun mielestä meidän pitäisi ihan toimialoittaa ja lähteä katsoa sitä, että mikä siellä on tilanne. Toisaalta meidän julkisessa niin kun, julkisella puolella työntekijöitä taas tarvittaisiin ehkä vähän lisää, eli sinne varhaiskasvatukseen ja kouluihin. Eli, eli se ei välttämättä ihan suoranaisesti hirveästi kevennä tota, niin taloudellista puolta, mutta se voisi fiksuntaa sitä niin rakennetta, että missä oikeasti me tarvitaan sitä. Mutta ylipäänsä, mun mielestä byrokratiaa pitäisi vähentää kaikissa asioissa. Ihan opettajista lähtien. Siellä on hirveästi ylimääräisiä tehtäviä tällä hetkellä. Pitää täyttää erilaisia kaavakkeita ja raportteja ja, ja se kuormittaa älyttömästi. Et ei, ei tällä hetkellä kuormita se itse työ, vaan kaikki se ylimääräinen säätö siinä ympärillä. Ja sama asia se terveyden puolel, terveydenhoidon puolella, niin siellä on myös niin kuin hirveästi ylimääräistä työtä. Ja sitten kun tullaan tänne valtiohallintoon, niin sama asia. Eli byrokratia pienemmäksi, sääntely vähemmäksi, helpotetaan ihmisten niin kuin arkea, tehdään siitä sujuvampaa ja samalla sitten pystytään mahdollisesti vähän niin kuin vähentää taloudellisesti tavallaan niitä menekin. Kiitos. Seuraavaksi kysytään lasten ja nuorten tilanteesta maassamme. Mitä mieltä olet meidän lastemme ja nuortemme tilanteesta? Mä kävin just pari päivää sitten vierailemassa yhdessä päiväkodissa, ja näin sen arjen, mitä se todellisuudessa on siellä. Ja se on tosi surullista. Siellä on liian vähän henkilökuntaa, henkilökunta väsyy. Ää, siellä tota niin, niin, esimerkiksi ruokailuun pitäisi mun mielestä satsata paremmin. Mutta jos mennään siitä vähän enemmän vanhemmaksi, niin meillähän on tosi iso itse kriisi nuorten pahoinvoinnin suhteen. Mm. Nuoret voi tosi huonosti. Korona ei auttanut sitä asiaa yhtään, itse asiassa pahen sitä. Nuoret ei pääse, pääse niin, niin, psykologin tai terapeutin juttu sille. Niin sinne apua. Yksi asia, mitä kohde on pitkään sanonut, on terapiatakuu. Mm. Eli siitä, kun ihminen kokee, että hän tarvitsee terapiaa, niin 30 päivän sisällä pääsisi sitten ensimmäiselle tämmöiselle terapiaistunnolle. Ja sitä kautta, ei, ei, terapia ei ratkaise kaikkea, mutta sieltä voitaisiin sitten kartoittaa sitä, että mitä ihminen oikeasti tarvitsee. Sitten tämmöinen ihan yleinen ilmapiiri mun mielestä niin Suomessa on se, että et, et meillä on liian negatiivista oikeastaan kaikki. Me pelotellaan hirveästi ja, ja, ja kaikki on menossa pieleen ja tavallaan se, se kuormittaa lapsia, kun lapset ei osaa ehkä ajatella ihan samalla tavalla sitä, että tämä että nyt ehkä jollain tavalla voi olla media vähän lisää tai voi olla, että poliitikot tavallaan puhuu vähän kärkkäästi asiasta, että ei olla näin, näin niin kuin huonossa tilanteessa. Ja sitten meidän pitäisi tukea vaan enemmän perheitä, niin kuin saman tien, neuvolasta asti meidän pitäisi tukea perheitä enemmän. Saada ihan yksinkertaisesti ihmiset liikkumaan enemmän. Ja se, pitää, se lähtee sieltä perheestä. Jos ei perhe liiku yhtään vaikka luonnossa tai ulkona, niin miten se lapsi yhtäkkiä innostuisi liikkumisesta? Eli, eli nämä on niitä asioita. Perheille enemmän tukea, lapsille ja nuorille enemmän tukee. Ja nimenomaan sitä, että yleinen ilmapiiri saada siihen, että me arvostettaisiin toinen toisiamme. Semmoinen kristillinen ihmiskäsitys valitettavasti murenee ja yhtä laikaa niin kuin tuntuu, että pahoinvointi lisääntyy. Nostit perheen erittäin suuresti tähän esille ja oikeastaan keskiöön. Miten tärkeä perhe on suomalaisessa yhteiskunnassa? Mun mielestä perhe on se tavallaan se, se tärkein niin kuin ryhmä yksittäiselle ihmiselle. Totta kai on yksin asuvia ihmisiä, on, on perheettömiä ihmisiä. Heiltä he on ihan yhtä tärkeitä ihmisiä. Mutta ilman perheitä niin meillä ei ole tavallaan semmoista niin kuin sitä yksikköä, ketä pitää oikeasti huolen aina ja joka tilanteessa toisistaan. Hmm. Ja kun se rakentuu tavallaan sinne perheeseen, pidetään perheestä huolta. Ja niin silloin pidetään huolta myös siitä sukupolvista, Eli siellä tavallaan niin kuin sitten kaikki. Mitä paremmin perhe voi, sitä paremmin lapset voi. Sitä parempia tavallaan kansalaisia lapsista tulee kuin hyvinvoivat perheet. Hmm. Eli kyllä mun mielestä niin kuin perheiden tukeminen ja perheiden hyvinvointi on oikeastaan kaikki kaikessa. Hmm. Eli näet tämän rakenteellisen mallin, pahoinvointi, rakenteellinen pahoinvointi, rakenteellinen köyhyys mahdollisesti, perhe. No per perheet on tavallaan monessa asiassa ratkaisevassa hmm. asemassa. Esimerkiksi köyhyys tänä aikana, niin jos me saadaan sinne perheisiin apua, niin se auttaa niin monella eri sektorilla. Eli kyllä mä näen, että meidän pitää panostaa sinne perheisiin. Neuvolat on hyvä malli, mutta tota, otetaan sinne neuvolaankin enemmän sitä perheen näkökulmaa, ei vaan tavallaan sitä vauvan näkökulmaa ja lapsen näkökulmaa siinä, vaan huolehditaan koko perheestä enemmän. Kiitoksia. Seuraava kysymys on koulutus, koulutuksen turvaaminen. Mitä aiot tehdä sen turvaamiseksi, jos tulet valituksi? Hmm. No, tällä hetkellä yksi isoimmista haasteista koulutuksessa on se, jos mennään korkeakoulutukseen, että ekaksi, on se, että meillä ei ole riittävästi koulutuspaikkoja. Eli meillä on tosi monella alalla tällä hetkellä niin kuin pulaa työntekijöistä, mutta se, se on niin kuin siellä aikaisemmassa vaiheessa. Ja se on se, että me ei saada koulutettua riittävästi työntekijöitä niin kuin tietyille aloille. No sitten jos mennään niin kuin, vähän aikaisempaan kouluvaiheisiin, niin sitten me tullaan siihen nimenomaan vähän siihen pahoinvointiin. Me tullaan siihen, että opettajilla on liikaa kuormittuneisuutta, mikä taas johtuu siitä byrokratiasta. Opettaja ei kerkeä kohdata ihmistä, sitä lasta, nuorta, riittävästi. Eli mun mielestä koulu, koulun pitäisi olla myös niin kuin kasvatuksessa mukana. Mutta tällä hetkellä se on melkein ainoastaan opetta, opettamassa näitä mm. lapsia ja nuoria. Eli kun me saataisiin vähän opettajien työkuormaa pienennettyä, me saataisiin opettajat keskittymään enemmän niin kuin yksilöihin, me saataisiin yksittäisille ihmisille, nuorille lapsille tavallaan siihen elämään semmoista struktuuria ja järjestyneisyyttä. Meillä on niin paljon tällä hetkellä lapsia ja nuoria, kenellä ei ole kotona sitä järjestystä ja struktuuria. Meillä on paljon lapsia ja nuoria, ketä ei kotona arvosteta, ketä ei välttämättä rakasteta tai näytetä sitä rakkautta kotona. Niin vitsi, kun opettajat voisi jollain tavalla niin kuin, ottaa tiiätkö, sen, niin kuin, ei tietenkään opettajat koskaan tule vanhempia, mutta he voisivat osoittaa sitä, että he välittää, että siellä on aina joku, tiedätkö, että sä voit puhua. Ja jotenkin kaipaisin niin paljon enemmän Suomeen sitä, että me osoitettaisiin ihmisille sitä tavallaan niin kuin, armoa, armollisuutta, välittämistä, mm. rakkautta, kaikkialla, ei vain niille lähimmille, vaan joka ikiselle ihmisille. No. Ja tämä on sellainen, mitä mä jotenkin kaipaan Suomessa. Musta tuntuu, että se valitettavasti menee vähän huonompaan suuntaan. Eli koulujärjestelmän turvaaminen kaikilla eri tasoilla olisi sinulle tärkeä asia. Leikkauksia ei ilmeisesti opiskeluun ja koulutukseen. Ei sinun ohjelmassasi ole. No ei, ei, ei oikeastaan pysty. Mm. Että, me pitää totta kai katsoa tämä demografinen tilanne ja jos nyt Suomen niin väestöluku lähtee paljon pienenemään ja, ja syntyvyys nyt jo heikkenee, niin totta kai sitten meidän jossain vaiheessa katsottava. Mutta jos me lähdetään vähentämään niin kuin koulutuksesta, niin, niin se valitettavasti näkyy tulevaisuudessa. Eli ei mun mielestä sinne kannata nyt mennä. Mennään eteenpäin ja puhutaan Natosta. Oliko oikea ratkaisu? Kyllä mun mielestä oli. Toki nyt mä vedän semmoisen disclaimer, että mä oon ollut vasta kaksi-kolme vuotta politiikasta. mä en ole, ole seurannut hirveästi tätä, tätä niinku keskustelua Natosta aikaisemmin. Mutta mä muistan, kun mä olin jossain ensimmäisessä kristillisdemokraattien sisäisessä tilaisuudessa ja siellä sitten kd nuoret nosti tänne, että hei, Natoon pitäisi mennä. Ja, ja tota, niin silloin mä rupesin niinku miettimään sitä asiaa. Ja tota. Mun mielestä puolustus on hirveän tärkeä asia. Ja se on niin kuin hyvä ymmärtää, että, että sota ei kannata varmastikaan kukaan, ei siinä ole niin kuin mitään järkeä. Mutta se, että meillä pitää olla oma puolustus kunnossa, se on niin kuin kaiken a ja o. Yksi asia itse asiassa, niin mikä tällä hetkellä kuormittaa ja stressaa lapsia, on myös pelko sodasta. Muistan silloin, kun tämä sota alkoi Venäjän ja Ukrainan välillä, niin, niin ihan omatkin lapset, niin meillä oli monta iltaa keskusteluja siitä, että, että tota, pitääkö meidän nyt pelätä, että voiko Venäjä hyökätä tänne näin. Me käytiin monet keskustelut ja siellä oli sitten, nähtiin pahoja yöunia ja, ja kaikkea tämmöistä näin, niin tota, mun mielestä meidän pitää näyttää se, että meillä on, me ollaan turvassa. Meidän ei tarvitse pelätä mitään, meillä on kaikki hallinnassa. Ja nyt tämä NATO tuo siihen vielä niin kuin, tavallaan niin kuin lisä, lisäpontta, vaikka tietenkin Suomen puolustushan on ihan niin kuin, mallikelpoinen esimerkki, jos mennään maailman mittakaavaankin. Toi hyvin tämän esiin tästä omasta puolustuksesta. Se on siis kuitenkin sinun mielestäsi kaiken A ja O. On ehdottomasti, että ei, ei voida tietenkään turvatua siihen, että nyt NATO pitää tavallaan kaikesta meistä huolta, vaan onneksi me voidaan katsoa tavallaan huonoja esimerkkejä myös niin kuin toisista valtioista, ketkä on sen oman puolustuksen vähän päästänyt niin retuperälle, mm. niin, niin nyt tavallaan niin kuin ollaan tajuttu, että miten on onnekkaissa asemassa me ollaan, että me ollaan ymmärretty koko ajan pitää huolta myös siitä omasta niin, tota, ää, puolustuksesta ja asepalveluksesta. Et se on myös tärkeä asia Suomelle. Ja mun mielestä yksi asia tähän liittyen voisi olla se, että mun mielestä kutsunnat voisi niin ihan hyvin ulottaa kaikille suomalaisille, niin miehille kuin naisillekin. Mutta sitten se asepalvelus, niin se mun mielestä ei tarvitse olla pakollinen kaikille. Että miehille riittää, mutta me voidaan kannustaa myös naisia sinne asepalvelukseen, jos he on siitä kiinnostuneita. Kiitoksia. Seuraavaksi kysymys. Montako sukupuolta mielestäsi on olemassa? No, tähän on aika helppo vastata, että mun mielestä biologisesti on vain kaksi sukupuolta. Toki Suomeen syntyy vajaa kymmenen, ei sukupuolista niin sanotusti, mutta tota, tämä keskusteluhan on siitä mun mielestä mielenkiintoinen, että kun mulla on iät ja ajat puhuttu sukupuolesta aina biologisessa merkityksessä. Ja nyt tavallaan sitä yritetään kääntää siihen, että se olisikin yhtäkkiä identiteettiasia. Mm. <laughs> Eli mä ymmärrän, että ihmisellä on oma identiteetti. Mun identiteetti on erilainen kuin sulla. Ei kukaan voi määritellä, mikä on mun identiteetti tai sun identiteetti, vaan se on mun näkökulma itsestäni. Niin nyt me tavallaan niin kuin lähdetään miettimään sitä, että onko sukupuoli jotenkin identiteettiasia. Mm. Eli biologinen ja juridinen on mielestäsi hyvä pitää erillään. Juuri näin. Tämä on mun mielestä se asia, mikä tässä yritetään hämärtää. Ja tästä varmasti tullaan seuraavan vuosien aikana oikeasti vääntämään kovasti, koska siellä on niin isot voimat tavallaan vastapuolella. Eli kaksi. Kaksi. Millä tavoin haluat turvata Suomen omavaraisuuden? Mun mielestä on tosi tärkeää, että me ollaan omavaraisia. Varsinkin esimerkiksi ruoantuotannossa. Ja tämä on mun mielestä ollut, ollut ikävää nähtävää, kun ollaan niin puhuttu siitä, että nyt pitäisi lopettaa maatalouden tukeminen niin ilmastosyistä, kun ei ymmärretä sitä, miten tärkeä asia on. Se on ihan esimerkiksi puolustuksen kannalta, omavaraisuuden kannalta. Mm. Eli tämä, että me pidetään koko Suomi asuttuna, on tärkeä asia puolustuksen ja omavaraisuuden kannalta, mutta ennen kaikkea sen kannalta, että meillä olisi sitä kotimaista ruokaa. Että nimenomaan, että jos tulee jotain tavallaan niin katastrofitilanteita, niin me ei jää tästä tavallaan... Mä tiedän jotain semmoisia niinku, profetioita, missä me ollaan puhuttu nimenomaan nälänhädästä. Hmm. Niin tämä, jos ei me pidetä oikeasti omavaraisuudesta huolta, niin nämä voi olla niinku, pahimmillaan sitten tavallaan niinku, tulossa. Hmm. Eli kyllä, mun mielestä tämä on ihan en, ennenkuulumattoman tärkeä asia, että me pidetään huolta siitä omavaraisuudesta. Mitenpä energia? No, energia on toinen asia, ja se on, näyttää niinku, hyvällä mallilla. Se itse asiassa tällä hetkellä, niinku, siitä meidän ei tarvitse olla niin huolissaan kuin tästä ruoantuotannosta, eli energiaa tällä hetkellä tuulivoimaahan rakennetaan niinku, aivan ennätysvauhtiin. Meidän pitää panostaa ehdottomasti niin kuin uusiutuvaa energiaa, aurinkovoima, tuulivoima, vesivoima, no kohta tullaan, nämä vetyasiat äh, tulee siihen mukaan, mutta nämä on sellaisia asioita, ydinvoima siihen vielä mukaan, niin tota. mä näkisin, että tässä meillä ei ole niinkään ongelmaa, koska me ollaan tehty tätä politiikkaa siihen suuntaan paljon ja tullaan tekemäänkin, Et se on enemmän tuo ruokatuotanto, mistä meidän pitää vielä niin kuin, taistella poliittisesti. Hmm. No. Miten sanan ja uskonnon vapaus Suomessa mielestäsi tällä hetkellä? Ovatko ne uhattuna? Kyllä ne on uhattuna, mutta mun mielestä tällä hetkellä vielä me ollaan ihan niin kuin, hyvässä tilanteessa. Että tässä nyt esimerkiksi viimeisimpänä ollaan nähty, että meillä on edelleen uskonnon ja sanan vapaus muun muassa tässä päivirässä sen keississä, että siitä ei tullut sitten mitään tuomioita vaikka, niin, niin häntä yritettiin ristiinnaulita ta siinä, siinä hommassa. Et mutta selkeästi sitä pyritään kaventamaan. Hmm. Et, et, kyllä sen edestä joutuu, poliitikot joutuu ihan tosissaan niin taistelemaan sen edestä. Hmm. Et jos meillä ei ole sana- ja uskonnon niin vapausta, ylipäänsä niin kuin vapautta tässä maailmassa, niin mitä meillä on? Eli, eli tämä on mun mielestä ihan länsimaa, länsimaiden tämmönen, niin perusedellytys siihen, että meillä on niin hyvä elämä, ihmiset saa olla sitä mieltä, mitä hän on. Saa uskoa, mihin uskoo, ja sananvapaus, niin tota, ei näitä voi rupeata mun mielestä rajoittamaan. No. Millä tavoin suhtaudut samaa sukupuolta olevien kirkkohaihin? No, eduskunnassa ei tietenkin siitä päätetä. <laughs> Se taitaa olla ihan kirkon oma asia. Kirkon oma asia. tämä ei sinänsä mun poliittinen asia, missä ne vaan tässä on kirkon oma asia. Mä taas en kuulu evankelis kirkkoon sinänsä, niin, mun on sinänsä turha ottaa, tähän kantaa. Mutta uskon sinänsä niin kuin raamatun mukaan, että, että ja avioliitto on, on miehen naisen välinen asia, ja tota, sitten muut ratkaisut tällä, tällä tiellä, niin tota, ne ei ole niinku tavallaan raamatun, raamatun mukaisia, että tämä on ehkä niinku mun kanta-asia. Seuraavaksi iso kokonaisuus, Venäjä, Venäjä, Venäjä. Mitä nyt? Mm. Öö, sanotaan, että tällä hetkellä mun mielestä tilanne on hyvä. Eli, eli tota, tällä hetkellä on jäädytettynä tietenkin kaikki suhteet Venäjälle ja ne ei varmaankaan tule tästä muuttumaan mihinkään ennen kuin siellä Venäjällä on oikeasti johto vaihtunut. Et sota loppunut, johto vaihtunut, niin sen jälkeen sitten ollaan siinä tilanteessa, meidän pitää lähteä uudestaan miettimään sitä, että miten voidaan luoda suhteita Venäjälle, miten meidän kannattaa toimia Venäjän kanssa, onko mahdollista jatkossa vielä jonkunlaisia kauppasuhteita luoda sinne sun muita suhteita. Mutta tällä hetkellä, niin mun mielestä hyvä, selkeä tilanne, täys irrottautuminen. Mutta tulevaisuutta on tosi vaikea nähdä, mutta ennen kuin on ihan täys rauha ja, ja tota, Ukraina on saanut oman maansa hallintaan ja, ja takaisin, niin tota, ei mun mielestä tarvitse keskustella tästä asiasta sinänsä. Mitenpä EU? Erotaanko vai jatketaanko mukana? No kyllä mun mielestä... Turha tässä vaiheessa niin erota EUsta, että EUssa on paljon, paljon hyviä asioita. Mutta toki me ollaan vaarallisia suuntaan menossa EUssa. Eli, eli nämä erilaiset yhteis, yhteisvelkajärjestelmät ja tukipaketit, niin tota, nämä ei ole hyvä, hyvä suunta. Eli jos EU niin kuin meinaa mennä vahvasti siihen suuntaan, että me ruvetaan johonkin liittovaltio. Tuota, järjestelmää, niin sitten meidän pitää miettiä uudestaan asiaa, mutta tällä hetkellä mun mielestä ei ole, ei ole mitään hätää sen suhteen. Meidän pitää olla vaan tarkempia ja tiukempia tavallaan siinä EU-vaikuttamisessa. Seuraava kysymys. Uskotko sinä, Mika Poutala, Jumalaan? Kyllä uskon. Mm. Mennäänpä lopuksi vielä sinun henkilöösi liittyviin kysymyksiin. Mika Poutala, miten sinä rentoudut? No mä rentoudun joko nikkaroimalla, rakentamalla tai remontoimalla. Mä tykkään tosi paljon siis tommosista jutuista, että et tehdä jotain käsillään. Tiedätkö, kun mä oon tehnyt pitkään nyt työtä, niin oikeastaan puhumalla ja tälleen näin, niin se kun sä konkreettisesti teet jotain ja aikaiseksi, niin, niin se on mulle semmoinen juttu, missä mä, mis mä rentoudin. Ja toki sitten myös liikunnan parissa osittain. Entäpä mikä kirja on tehnyt sinun vaikutuksen? Raamattu. <laughs> tämä tää, tää on sinänsä helppo, mutta mä oletan, että jos liian moni sanoo koko ajan raamattua niin kuin, niin kuin tämmöisistä niin kuin kristillisistä ihmisistä, niin se on, sekin on tylsää. Et jos mä otan jonkun toisen kirjan, niin, niin tämä tota, Aki Hintsan Voittamisen anatomia. Mm. Se on semmoinen suomalainen kirja, mikä on tehnyt ison vaikutuksen itteeni. No mikä tai mitkä olisivat mottoja, joita huomaat usein elämässäsi toistavan itsellesi? Mm. No nyt tässä politiikassa mun on ollut vauhtia päätöksiin. Ja se oikeastaan tulee totta kai sieltä, sieltä tota, taustasta, mutta myös tavallaan tästä byrokratian vähentämisestä. Että meidän pitää saada joustavampaa tekemistä, nopeampaa tekemistä. Ei jäädä tunaroimaan ja tuhnimaan niin niissä asioissa, vaan että tartutaan sarvista kiinni ja tehdä asioita jotain. Viimeinen kysymys. Jos voisit palata ajassa taaksepäin, niin mitä tekisit omassa elämässäsi toisin? Tämä on myös hyvä kysymys ja äh, mä sanoisin, että, että mä en varmaan omassa elämässäni tekisi juurikaan mitään toisen. Totta kai siellä on jotain yksittäisiä asioita, mitä olisi tehnyt, tulee mieleen nyt, varmaan jotain pieniä sijoituksia, mitä on huonoja sijoituksia ja tämmöisiä, mutta niin kuin isossa kuvassa mä uskon, että, että, että mä oon muovautunut tämmöiseksi ihmiseksi just näiden takia. Hmm. Mutta jos tämä kysymys olisi ollut se, että minkä vinkin antaisit vaikka 18-vuotiaalle nuorukaiselle, ketä tuolla nyt on, niin mä sanoin, että, että on oh rohkea. Tee rohkeasti sellaisia asioita, mitä sä haluat tehdä, mistä sä unelmoit. Älä pelkää niin paljon. Se on semmoinen juttu, että rohkeasti vaan uusi juttuja kohde. Ja pelko pois. Pelko pois, mm. kyllä vaan. Mika Poutala, kiitos kun tulit vieraaksi ohjelmaan mukaan. Kiitos. Ja kiitos myös sinulle, hyvä katsoja, kun olet ollut mukana seuraamassa ajassa extra ohjelmaa. Me palaamme pian jälleen tähän ajassa ekstra ohjelman vaalispesiaaliin ja pysy kanavalla pian uudet vieraat. Kiitoksia ja hei hei.